parasta kiekossa on tietenkin voittaminen ja kavereiden kanssa hallinnoiminen. Omat vahvuudet on kahden suunnan pelaaminen. Satkon kiinnostavin pelaaja tulevalla kaudella on Matias Pulli. Mestiksen paras pelipaikka on tietenkin Savonlinna, Talvisalo, kotikaukalla tällainen hieno pelata. Slogani Satko ei mikä tahansa kiekkoseura tuo mieleen perinteikkään seura, missä tehdään hienoa työtä ja asiat hoidetaan kunnolla.